Tervehdys kaikki katsojat. Tänään pelataan Minecraftia. Ja ja pelataan Minecraftia. Elikkä ois tarkoituksena niinkö mennä semmonen survival mappiin. Otetaan vaan kreatiivi. Eikö survival? Nyt. Nyt Oskari. Eiks ookin hyvä nimi? Joo. Vihdoinkin pelivideota. Vielä Minecraftista. Tästä ei tuu kovin aktiivinen video, koska tää on semmonen... Se, eiku tuolta. Otetaan nää soidit tästä näin ja... Jes! Näin paljon hakkuja! Jes! Mun onnen päivää. Yeah. Ei oo ainakaan pulaa sen kanssa, että sitä ruoan kanssa kyllä on vähän pulaa. Voi nyt... Jes. Tehdään... Aika outoa. Tehdään puuta. Joo. Otetaan tosta tommonen. Joo. Mihin me rakennettais talo? Mitäs vaan? Hetkinen, mitä mä olin tästä tekemässä? En mitään. Yeah. No mutta joo, että... Tästä tulee tämmönen let's play sitten, kun... Teen vaan 15 minuutin tästä, tai... Eikö 15 minuutin videon tästä, tai onko 10-11 minuutin video, koska ei tästä kovin pitkään jaksa. Okei. Eikö ei? Eikö... Unohtakaa mitä mä sanoin. Mutta joo. Löydettiin kurpitsoja. Näitä löytyy tosi harvoin. Ainakin tämmöisistä paikoista. Laitetaan nää vaikka koristeeksi meidän talon katolle. Tai siihen niinkö oven yläpuolelle. Joo. Tästä tulee tosi hieno. Kaivetaan vaikka vaihteeksi tätä. Tätäkin vitsi. Kakkaa. Ja mutta joo. Itse asiassa me voitais rakentaa tänne se talo. Koska jotenkin maan alla on jotenkin jännää asua, kun sitten kun yrittää sille mainata, niin... Ahaa, edetään tähän keskelle tämmönen hieno blokki. Sitten ovi. Niin se pitää tehdä craftilla. Craftin tablella. Laitetaan se tohon ja... Tähän sitten ovi. Näin. Me ei tarvitse 3 ovea. Hetkinen. Miksi tästä tulee 3 ovea?
Otetaan sitten nää 3 ovea. No tuli väärälle puolelle, mutta ei saa. Laitan tähän koristeeksi tähän meidän ulkopuolelle tosiaan nämä kurpitset. Ai niin, ne tarvii tähän maahan. Laitan tämmönen, että nyt perhana linnut älkää tulla häiritsemään. Mulla on tämmönen kunnon linnun pelate. No niin. Saatiin talo valmiiksi. Aika nopeasti. Mitä? Tuli vähän samaan paikkaan nämä näin. Kavetaan tästä vähän eteenpäin. Saadaan tätä huonetta. Aika muuten ihmeellistä, kun eka pitää tehdä, jos tekee puutalon, siinä pitää laittaa blokkia, mutta tässä vaan niinku rikota, kun sitten tehdä maalle tätä taloa. Että mulla on niskatkin. Oi, tramppavideota ei tuu ikinä. Se on semmoista settiä se tramppavideota. Ai. Tää peli on varmaan kaikille tuttu kun tässä on netissä on niin paljon videoita tästä Minecraftista, että kukaan ei varmaan ikinä löydä tätä videota. Ehkä paitsi ne mun tilaajat tietenkin ja sitten ne kaverit. Nehän löytää tän videon. Ehkä. Jos ne katsoo mun kanavaa. Ikinä. No, mutta joo. Kavetaan vaan tää tästä eteenpäin ja jos vaikka tuli sitä rautaakin vaihteeksi kuin jotain vitsin mukulakiveä. Näin. Joo. Tää on tosi hieno tää chesti tässä. Paitsi että kun katsoo ulkopuolelta tätä meidän kotia, niin ei kyllä näytä kovin rikkaalta. Tämmönen. No ainakin tää on hyvin maastoutunut tää. Ja kato just sopivasti maini tossa lähellä. Yes. Tästä oli tosi hyvä Let's Play. Saatiin tämmönen mesta. Tehdään laituri. Minä tohon päälle tekee. Ai niin se pitää. Mites pääsi kyykky? Näin. Näin. Haetaan lisää puuta. Vaikka täällä. Tää. Mutta joo. Kohta on 30 tilaajaa, kun näkyy se 25 tuolla. Kun katsoin käyttäjäni viimeksi. Älkää on supatko, en tee tästä spesiaalia, koska en ole niin tyhmä kuin muut. Ei meillä pahalla. Tulee ehkä joku 100 tilaajaa spesiaalista, tulee niin paljon tilaajaa, mutta tuskin tulee. Tuskin tulee niin paljon tilaajaa. Haha, nyt mä keksin. Tätä me laitetaan tänne. Miksi tää on nyt?
Tästä tulee aika rumaa. Jaha, että. Tässä on kuitenkin tämmönen. Onkinlainen. Tärkeintä, että se on joku. Siellä on lehmä ja tässä on laituri ja siellä on lehmä ja tässä on laituri. Joo, niin se menee. Mutta joo. Oi, pieräsi. Ja tästä tulee ehkä niinkö joku 5 tai 27 jaksonen tästä Minecraftista, koska en tee lyhyempää, koska pitkä on aina parasta. Jos te nyt jaksatte katsoa näitä Minecrafteja, jos ette halua näitä, niin voi kyllä sitten sanoa ihan vaan tuolla kommenteissa. Kyllä, kommenteissa. Kaivetaan vielä vähän tästä tälleen. No mutta joo. Eiköhän tämä video ollut tässä ja jos haluatte lisää Minecraftia, niin kysykää kommenteissa tai sitten voitte kysyä koulussa kaikki kaverit. Ja tää oli tämmönen video tällä kertaa ja se on lehmiltä ja minulta morjens.